architectural plans for the Caligula's Casino, please. Okay, sir, are you aware that the reproduction of such plans is prohibited? Yeah, I'm only after some reference. You'll find the plans on the top floor. Mitä sä siinä kattelet, kun mä pysyn vaan tuon? Suremmo. Ihan oikeesti. Thank you for your cooperation, sir. No, kiitti sinullekin. No niin, voisitteko nyt kiltisti lähteä se pois? Voisin kuvata. Älä katso. Erikseen piilosta. Sinä tulet tähän keskelle. Joo, tähän keskelle. Käänny tänne. Lasket kymmeneen. Mielen tänne piiloon. Sä et näe sitä. Mä keksin yhden piilon. Täällä. Ne, sä et näe mua. Sitten. Put that weapon away, sir. This is a public building. Thank you for your cooperation, sir. Put that weapon away. Ei tuu. Thank you for your cooperation, sir. Haluatko sä kukkasen? Kukkanin. Sorry, sir. Cameras are prohibited in this area.
tääkästä mukaas. Joo. Kiitos. Mä nyt tästä lähdenkin. Mun on kamera. Muukkaa tuolla koko ajan. Stalkeri! Ja pois! Pois! Onks se tämä? Siis ihan oikeasti näkeekö se nyt sitten ton läpi? Tuu tänne. No yksi asia. Tuu tänne. Tule. Tule. Noin hyvä poika, mennä sulle karkkirahaa kohta. Pysy siellä! Mitä? No. Poistetaan sitten kuvia. Mitä ihmettä? Pitäisikö se näin tehdä? Häh? Mitä? Miten ihmeessä tää vedetään? Joo, ei pysy mitään. Onko tää ollut kivaa? Joo, sä voit pysyä sen vielä. Joo, ei mulla mitään. Ihmettä. Mulla on ase. Hmm.